Hello ihmiset siellä uuteen toisella puolella. Joo, me ollaan nyt tässä kuplissa tultu hetki sitten ja on tosi lämmin ainakin mulla. Joo, on lämmin. Ja nyt me ollaan menossa sitten... Myyntipöytäsaliin. Kyllä, hyvä, että sä veit niin sanat mun suusta. Kuuma on. Kyllä. Mutta joo, mennäpä kattoo mitä sieltä löytyy. Niin, vähän kohta. Te ette ikinä usko, mutta me nyt kyseenalaistetaan, että ollaanko me tultu varmasti kupliseen? Tsiikatkaa. Siis toi jono lähtee tuolta, missä on yleensä niinku Draconin rannekkeenvaihtopisteet. Sitten se vaan niinku jatkuu tän puiston ympäri. Sitten se menee tohon, missä normaalisti jonotetaan, kun viedään niinku isoon narikkaan tavaraa. Sitten se niinku vielä jatkuu tohon niinku ovelle. Mutta ei. Se tekee semmosen silmukan tuolla. Ja sit se menee vasta tonne ovelle. Ja sit siinä tulee vielä yksi silmukka. Joo. Eli semmonen S-kirjain. Kyllä. Ja sitten se pikkuhiljaa alkaa mennä ovelle. Ja siellä sisällä on myös yhtä pitkä jono. Joo, siis luojan kiitos, me mentiin heti ekana myyntipöytäsaliin. Koska onko taas zoomilla? On! Väärä suunta. Niin.
Niin onneksi me mentiin heti ja mä ostin yhden piirroksen ja Pia osti tämmösen kangaskassin. Mä ostin prätkähiiri kangaskassi. Joo. Niin et kyllä me jotain löydettiin, et ei ollut niinku ihan turha reissu. Mut en mä kyllä mielellään tonne uudelleen jonota. Siis Ei siellä ollut mitään niin hyvää tarjousta. Hinnat oli tosi korkeat nyt. Oli. Mut ei... Onks niinku kaikki hinnat vaan yksinkertaisesti noussut? Mä en tiedä, mutta ei tää voi olla kupli, missä me ollaan. Ei, tää on ihan älytöntä. Tää on kuin oltais jossain niin tosi isossa konissa. Siis edes Dragonissa ei oo koskaan ollut näin pitkään janoa. Ei todellakaan. No sinne kyllä nyt on niinku se tietty määrä, kelle myydään rannekkeet. Kyllä, kuitenkin. Pihalla kuitenkin niin voi olla kuinka paljon porukkaa, mutta täällä on kyllä aivan jäätävästi. Kyllä, että nopeet syö hitaat. Ja me todennäköisesti tullaan kuvaamaan loppuosuus täällä pihalla. Erittäin hyvin todennäköistä. Kyllä, koska sisällä siellä ei pysty enää kuvaamaan. Ei, siellä ei pysty hengittää, siellä ei pysty liikkua ja sitten joillakin ei ole käytöstapoja, että koko ajan toditään. Ja... Jep, muutkin ohiteltiin ja sitten niin joku vanhempi rouva, joka tuli mua vastaan, mitä mä väistin, niin se niinä kossaaja tai mikä lienee nuorempi henkilö. Vaan niinku ohitti mut ja niinä... Melkein tönäs sut kumoon. Kyllä, ja niin tönäs sitä niinä vanhempaa rouvaakin. Niin. Et se niinku... Wow. Me ei olla kupliissa. Joo, ja me ei kyllä oikeasti mennä enää sisällä. Ei todellakaan. Tää on Meillä eka on tässä kerta. niinku 6 tuntia tapettavana. Että... No se onnistuu helposti, koska meidän pitää kuvata videoteitse, koska tää on muuten aivan liian lyhyt. Me mennäänkin kuvaamaan, mutta tää oli tämmönen, että mitä ihmettä. Kyllä. Meidän pitää etsiä joku hyvä spotti, missä voi kuvaa. Kyllä. Mutta jatketaan kohta. Me nähdään kohta. Moi moi! Takora. Sulla olisi vähän selitettävää. Ai mitä sun? Mitäs tästä? No voit selittää hyvinkin tuon. No? Katsos. Mark oli niin pyytänyt minua edellisenä päivänä, että niin herättäisin hänet aamulla. Joten herätin sitten hänet aamulla ja hän oli sen verran vielä unenpöppörössä, että hän yleensä luuli minua joksikin muuksi ja rupesi sitten vähän liian paljon lähentelemään minua. Ja sitten kaadoin loppupeleissä vettä hänen päällensä ja sitten hän heräsi, koska tossa tapahtui. Tää toinen kuva kyllä sanoo jotain ihan erilaista. No? Nope. Äsken otettiin videoa Miten mä saan tää silleen, että tää ei oo niin lähellä? siitä. Joo. Niin äsken otettiin videota kortit taskuun. Kortit taskuun. Mulla ei ole vielä kortti, niin teline tai asia, mihin mä voisin tunkea mun kortit. Semmoinen pitää vielä hankkia tai tehdä. Kyllä. Nyt mun pitää kiinnittää se vyöhön. Täällä on kyllä aika kirkasta. Kyllä. Vaikea sanoa, että tuliko siihen minkälaista siitä Jep. meidän videomateriaalista. Siellä on tavaraa. Kyllä. Isännälle takki, ettei hän suutu minulle. Niin, hän ei halua tulla kipeäksi. Ja sitten hän mietti, että mitä ihmeessä minulla on niin kylmä. Missä minä olen ollut? Niin. Näin vaan kuvia, mutta en tiedä. Niin. Mitä tapahtui? Kävi surullinen juttu ton takinkaan aamulla, Kyllä. kun se jumittu. Mulla niinku oli ihan sikakuuma. Mä en saanut tätä takkia silloin niin pois tätä päältäkkiä, koska tää jäi jumiin, tää vetskari. Se lähti täältä alhaalta purkaantua. Et mä olin niinku jumissa kirjaimellisesti tässä takissa. No kerro, miten kupliin fiilikset on mennyt. Siis pettynyt. Ei tää ollut mikään kupli, tää oli shoppailureissu Tampereelle. Kyllä. Joka yritti olla kupli. Niin, mutta ei todellakaan ollut. Jep. Kuvaamme ehkä vielä junassa, että mitäs kortteja sieltä tulee. Mulla ei aavistustakaan. Mä en edes tiedä, minä vuonna ne kortit oli tullut. Niin. Mä postin tuolta... Sori, tää välillä kuvaa vähän tyhmästi. Sori, tää kuvaa välillä vähän huonosti, kun mä katson muualle. Sitten mä sanoin, ai joo, tää kuvaa ihan väärää kohtaa. Mielikuvia tästä löytyy. Ole hyvä.
Että semmoista. Mullakin on sama, että tää ei ollut kyllä kuplia. Ei. Siis kattokaa se klippi, missä me näytetään, kuinka pitkä jono siellä oli siinä suunnilleen 1 päivällä. Jep. Niin Me päädyttiin siihen tulokseen, että okei, ehkä me sitten haetaan meidän tarvitsemat tavarat tai mitä me nyt lähdettiinkään hakemaan, niin muualta. niin. Ei kyllä tunnu ihan oikealta tää. Ei. Mutta ainakin tästä tulee nyt videota sentään. Niin. Kyllä. Kato mitä viikset. Isännälle kasvoi valkoiset viikset. Tuo on kunnon mestaritikku. Kyllä. Jees. Mutta käydäänkö me vielä tossa ja sitten? Ehkä jotain vielä sitten kuvataan sessioita. Joo. Missioneja. Nähdään taas pian. Oho, väärä käsi. Tää vähän heiluu, kun tää juna heiluu, mutta... Me ei tiedetä yhtään minkälaisia nää kortit tulee olemaan. Jep. Kiva avasi näin yllätysluonnollisesti. Nää on tällaisia. Mm-hmm. Mä yritän katsoa, että se konnari menee tästä. Mä kysyisin noista ovista. Ihanaa, kun tää menee videolle. No? Ja ensimmäinen kortti on tämmönen. Kiva. Ei näy tänne. Se on tää. Ei oo. Nyt näkyy. Vähän tuolla näin. Näkyykö se yhtään? No ei, sun pitää näyttää sitä tällä. Mun pitää näin lähennellä sua. Oh no. Joo. Aika heikko hyökkäys, mutta voimakas puolustus. No niin. Anteeksi. Ja sitten seuraava pääryhmä totta kai on se. Tämmönen. Meneekö tämä oikein päin? Oi! Mä muuten tiedän mistä ykkössarjasta tää. Söpö, mut se ei näy kamerassa. Söpö. Tää on niin tosta Yu-Gi-Oh! V-Arc. Ja... Ihanaa, kun tää oikein heiluu. Kyllä. Mun käsi heiluu ja sitten vielä tää. Viimeinen kortti on... mä en oo nähnyt tällaista korttia kaunis. Mä katsoin vähän väärin aluksi. Katsoinko sekin väärin? Nämä ovat vähän vääntyneet. Ja sitten toinen. 5 vuotta vanhaa korttia. Avataan oikein. Ja ensimmäinen kortti on tällainen. Kappas vaan. Näytäpä. Tää on Yu-Gi-Oh! Sepsal. Noniin. Sepsal. Se missä se Astral on. Joo. Muistatko se? Ehkä. Sitten seuraava. Tämmöinen. Myöskin. Sitä tsekalla. Mä en ikinä osaa lausua sitä. Ja tällainen. Ja viimeinen. Ei, kun niitä on vielä 2. tämmöinen. Melkein Saitama. Ja sitten Viimeinen on... Oh boy, kato. Mikä hyökkäys. Sellaisia olivat kortit tällä kertaa. Kyllä. Ja sä oot todella lähellä. Niin tulee tosiaan. Oletko iloinen? Kyllä, mä oon iloinen. Mä olisin vielä vähän iloisempi, jos olisin saanut omia kortteja. Aivan. No, panempi on siinä ondi ensi kerralla. Kyllä. Tadaa!